Mentäisikö sinne uimahalliin? Joo, mennään vaan. Moi! Moi. Eli, ootteko te tulossa uimaan? Joo. Eli se on 3 euroa yhdeltä ihmiseltä. Okei. Tossa. Okei, kiitos. Tossa on teille avaimet. Kiitos. Aika kiva mennä uimaan. Joo. Täällä ei näköjään tänään on muita. Ei niin. Tää on kylmää vettä. Niin. Se on parempaa, koska ei tule kauhean hikiä ainakaan. Osaat sä tehdä tällä tavalla, miten mä teen? Osaan. Oh. Hypätään vielä vetteen tältä reunalta. Joo. Nyt. Jee! Mulle tuli kauhean nälkä. Lähetään pois. Joo. Minä vaan sinne. Puota nyt päälle ja lähdetään vaikka kahvia syömään. Mitä? Valmista. Niin on. Tossa avaimet. Kiitos. Kiitos. Olkaa hyvä, tulkaa joskus uudestaan. Pystyykö tällä myyntikoululta ostaa jotain? Kyllä pystyy, mitä te haluaisitte. Eli me ostettaisiin 2 pillimehua, kalaan, ton pinkin kalan, sitten tällainen luujäätelö tuolta ja sitten tikkarin. Okei, selvä asia. Kohta saatte tilauksenne. Tulispa ne ruuat. Olkaa hyvä. Maistuuko teille neideille? Kyllä maistuu. Niin. Okei, hyvää työkahlua. Aika hyvää ruokaa. Pitäisikö meidän lähteä? Joo. Voisitko sä viedä mut kotiin? Joo, voin vie. Moi. Moi. Kiitos kun katsoitte tämän minun ja LPS Ronja Alisan pienen elokuvan. Tämä oli tosi kiva kuvata. Ja ei meillä muuta. Heippa! Heippa!